Marianna ja Henna, te olette kanssa hengissä selvinnyt reissusta. Minkälaiset fiilikset teille jäi matkasta? Kyllä, aika mukavat fiilikset jäi, että nyt on kiva sitten jälkikäteen katsoa, kun varmaan on unohtanutkin jo monia asioita, mitä siellä tapahtui. Sen verran aikaa kulunut tuosta, kun tultiin pois, niin kiva vähän fiilistellä tuossa maaliskuulla sitten. En tiedä, uskaltako katsoa, mutta uskallatko sä katsoa? Ei. Ehkä jälkikäteen sitten nauhoituksella pimeässä kotona. Joo, mitä? Jääkö sulle minkälaiset fiilikset? Mä unohdin sen kysymyksen. No niin, joo, no siis... Ei se ehkä sillä hetkellä tuntunut niin supermahtavalta aina välillä, kun niitä tehtäviä suoritti, mutta siis niin kun sen jälkeen, niin vautsi, oikeasti mä aion tulostaa niitä kuvia ja mä teen albumia, mä katson niitä vielä niin kuin 50 vuoden päästä. Tuo oli ihan sairaan mahtava kokemus. Miten sä oot, Marianne, mä tiedän, että sä oot kova nainen ja armeijan käynyt, niin selvit ihan mistä vaan. Oliko sulla sellaisia kovia paikkoja siellä, mitkä oikeasti niin kuin pisti miettimään vähän kestävyyttä? No, en mä tiedä, ehkä kestävyyden kanssa ei ollut sinällään ongelmia, mutta kyllä mulla vähän oli koti-ikävä. Miten Henna, meidän prinsessa, mites korkkarit jäi kotiin, niin mikä oli vaikeeta se reissussa sulle? Joo, siis 5 paria korkokenkiä oli mukana, mutta niille ei ollut käyttöä. En rikkonut edes koukospähkinää niillä, mutta Se olisi muuten voinut olla aika hyvä. Niin, mitä sä kysyit? Mikä sulla oli vaikeita siellä reissussa? Vaikeita, joo. Lyhyet. Noin. Mikä oli vaikeinta? Tulla toimeen kaikkien kanssa? No ei, me tultiin hyvin toimeen. Siis, ehkä se sun yöllinen, kun sä herätit aina kaikki, kun sä menit käyminen, joo. Pelottavaa, todella pelottavaa. Mikä siellä pelotti? Kaikki ötökät ja se pimeys ja siellä pystyi astua skorpionin tai tuhatjalkaisen päälle ja mä en halunnut mitään tapaturmia. Miten siitä annetaan kuvattelua, aika rankat oltavat. Martina sanoi, että siellä leikittiin muotinäytöstä ja meikattiin. Niin oliko ne olot oikeasti niin rankat, mitä annetaan ehkä ymmärtää? No kyllä ne oli vähän erilaiset varmaan, mihin mimmit on tottunut. Että kyllä se monille oli varmaan semmoinen järkytys, kun sinne mentiin ensin. Että ai tosiaan, että ei ollutkaan sitten pilematka, niin kuin Hennäkin luuli. Mutta sanotaan näin, että viidakossa täytyy keksiä kaikenlaista viihdykettä, että se kuitenkin, kun ei ole minkäänlaisia kännyköitä tai tietokoneita ympärillä, niin kyllä tosiaan tuommoinen oma pikku huumori, niin se tekee aika paljon ihmeitä ja just sille ryhmähengelle ja kaikelle. Joo, siellä oli näitä lastenleikkejä. Ai niin, mikä se kysymys? Joo, en ole nukkunut hirveästi. Siinä se vastaus. Tuliko suurempi catfightteja siellä, koska mä tiedän, että siellä on paljon voimakastahtoisia ihmisiä ja hyvin niin kuin erityyppisiä ihmisiä yhdessä, niin tuliko semmoisia kärjistymisiä paljon? Joo, olisi tehnyt mieli kuristaa tää. No ei vaiskaan. Kaikki oli tosi ihania. Siis mä tuossa aikaisemmin sanoin, että siellä oli yksi sellainen henkilö, kuka oli liian kilpailuhenkinen ja meni hermot ja... Mutta mä oon jälkeenpäin pyytänyt anteeksi, että... Kenestä on kysymys? Marttinasta. Hän todella haluaa niin kuin voittaa ja tosi kovasti sitten. Siellä oli ärräpäitä ja muutakin tällaista ja ehkä silloin sillä hetkellä ärsytti, mutta nyt ei ole mitään skismaa. No mun mielestä mä oon yllättynyt aika monesta mimmistä. Että varmaan katsojakin ehkä tulee vähän yllättymään, että... Totta kai kiljuntaa kuuluu varmaan aika paljon, mutta kyllä mä henkilökohtaisesti yllätyin monestakin mimmistä siellä, että kappas vaan, en olisi uskonut. Jos tulisi uudelleen kutsu reissuun, niin lähtittekö te? No kyllä mä sen verran seikkailuhenkinen olen, että mä varmaan lähtisin, koska seikkailuna ja kokemuksena se oli aika huikea. Mutta sitten tässä tulee taas tämä äidin rooli, että sen verran mulla oli ikävä kotiin, että jos mä saisin ottaa vaikka sen mun pienokaisen mukaan, tai ei se nyt enää pieni ole, aika tomera neiti, 4-vuotias neiti ja näin, niin jos vaikka hänet saisi ottaa reppuun mukaan, niin sitten menisi varmaan vuosikin viidakossa. Kyllä mä lähtisin. Siis se oli tosi makeeta. Ja ne tehtävät ja oikeasti kaikki, niin ei tommosia pysty ikinä missään tekemään, mutta se on niinku tosi jännää, mitä kaikkien pitäisi joskus kokeilla. Mitä mieltä, millä perusteella teidät valittiin mukaan matkaa?
No sitä en tiedä. Kutsu kävi ja tuli viestiä tuotantoyhtiöltä, että oletko kiinnostunut. Ja sitten keskustelin tietysti perheen kanssa ja aluksi, että enhän minä voi lähteä, että en mä voi olla sen aikaa pois kotoa. Mutta kaikki kannusti ihan hirveästi ja anopit ja siskot ja äitit ja isät ja jokaiselle mä soitin ja mä en luvannut lähteä ensin sinne. Kaikki vaan sanoi, että totta kai sä meet, että me pärjätään kyllä ja Nelli pärjää kyllä hyvin. Ja mies sitten sanoi viimeisen sanan, että ilman muuta lähdet mukaan ja hän oli pitänyt sitten meidän Nelliä aika aktiivisesti kiireellisenä tämän koko ajan, että heillä oli mennyt aika tosi äkkiä Suomessa. Ja sehän tuntui viidakossa se aika paljon pidemmältä, mitä se oikeasti sitten täällä Suomessa, kun on paljon tekemistä, niin tuntuukaan. Kyllä. Mikä se kysymys oli? Ei, kun... Niin. Niin. Ei mitään, hei, kiitoksia tästä näin ja supilla nähdään. Kiitos. No, kiitos. No.